Me ollaan lyömättömät. Me ollaan Ruisrockissa 2015 Rantalavalta. Meillä on kysytty joku kysymys. Kyllä. Mitä siellä on? Mikä tää on? What is your first childhood memory? Ensimmäinen lapsuuden muisto. Meikäläinen muistaa ainakin, että mä oon syönyt meidän keittiössä perunavelliä ja heittänyt sitä perunavelliä meidän leipäkaapin oveen. Saanut aikamoista runtua ehkä tästä. Kova jätkä. Mun ensimmäinen muisto on, että mun täti tai mutsi laittaa mut ihan vauvana joku 6-kuukautisena semmoseen karvapeitolle, missä on karheen peitto. Ja mä oon tosi vihainen ja ne ei tajuu, miksi mä alan itkeä. Mun eka lapsuuden muisto on se, että mä syön luumuhilloa, luumuvelliä tai jotain, mun koko naama on ihan musta. Se vaan valuu pitkin poikille. Kaamera. Hyvä kysymys, kiitos paljon. Thank you very much. Me halutaan kans tietää jotain. Mulla on yksi aika paha mielessä. Anna mennä. Jos sun lapsi ois vuosi sit sairaalassa vaihtunut toiseen lapseen, niin haluisit sä sun oikeen lapsen takas vai pitäisit sä se, mikä sulla on ollut jo vuoden? Tällainen kevyt kesäkysymys. Sitä voi pohtia. We need to know. We need to know. Lyömättömän. Peace. Hi, I'm G-Eazy, all the way from California. And the question is, if you had a kid and your baby was swapped at birth for another baby and you found out a year later or so, would you want to trade your kid back and have your real one, or would you stick with the kid that you had been raising? I never really want to grow up, and to have kids, you got to grow up. So I'll just be a kid forever myself. So I would never know what to do. If, you know, you'd care for this kid, this little mustache you'd been raising, but you know, there's a little youngster out there running around that's really your baby, and you'd never have it. So you know, it's kind of bizarre, but I think you stick with the new one, man, because you know, you kind of that was the homie, and this one, you know, things happen. If you could get away with committing any crimes you wanted to for one day only, what would you do? You gotta get creative. Mä sanoisin tämmöset Robin Hoodit mä tekisin varmaan. Varastaisin rikkaita, antaisin köyhille. Mikä on tärkein motivaation lähteesi musiikkia tehdessä ja esittäessä? No kyllä se on semmoset selittämättömät kylmät väreet ja semmonen fiilis, mikä siitä tulee. Sitä on vaikea lähteä kuvailemaan sen tarkemmin. Se on vaan semmonen niinku konehuoneesta lähtevä eläimellinen tunne, joka ajaa eteenpäin. Täällä on vähän tuulista. Tässä mun kysymys seuraavalle artistille. Mistä löytyy keikkafiilis huonona päivänä? Ja jos ei löydy, voitko syyllisyyden tunnetta?